Lauri Hietala, eli Pietola, pelaa kovaa e-sportsissa. Hän tutustui CS:ään jo alakouluikäisenä veljensä kautta. Veli oli kaverin luonnollinen kokeilu CS:ää ja sitten se oli niinku tykästynyt siihen ja sitten se sanoi mulle, tai puhuttiin sen kanssa, että tämä on niinku hyvä peli. Ja sitten ruunattiin porukoilta se meille ja sitten siitä se niinku lähti ja siitä lähtien mä oon sitten pelannut CS:ää niinku tähän päivään asti. Pietola on pelannut Suomessa jo pitkään korkealla tasolla, vaikka hän on vasta 21-vuotias. Vanhoja pelikavereita ovat muun muassa Aleksi B ja Otto ND, joiden kanssa hän pelasi Fintiktuksessa 2016. Tai että me siellä nopeasti noustiin niin kuin Suomen niin kuin oltiin top 3 joukko. Siinä oli Ense ja iGame, niin me oltiin siinä niin kuin kolmansi. Voitettiin iGame ja Enselle me ei nyt pystytty pärjää, mutta iGame pystyttiin voittaa. Kova eSports-kokoonpanon ydin muodostui lokakuun lopussa 2018. Tuolloin Doto liittyi Ulin ja Pietolan seuraan ja yhteinen sävel löytyi nopeasti. Alkuvuodesta homma kuitenkin takkusi ja helmikuussa he ehtivät jo laittaa porukallaan hetkeksi pillit pussiin. Peli ei ollut kuitenkaan vielä menetetty. Doto tuli just juttelemaan mulle, että olisi tämmöinen niinku mahdollisuus meille. Ja, mä en ollut missään vaiheessa sulkenut pois niitä vaihtoehtoja, että me pelattaisiin samassa joukkuessa vielä. Sitten Doto tuli sanomaan, että voisi olla tämmöinen sponsori, että pitäisikö niinku alkaa miettiä. Sitten me ruvettiin, niinku, että minä, Uli ja Doto, ja sitten niinku ruvettiin miettimään siihen neljä, että siihen tuli nopeasti Dergepsi siihen, että just Doto sanoi, että tässä on tosi paljon potentiaalia tässä, että tähän on kuullut tästä paljon hyvää, että tämä kannattaa kokeilla. Me kokeiltiin, ja sitten se niinku eti näki, että joo, tämä on niinku semmoinen, kuka kannattaa ottaa. Ja... Joukkue sijoittui viime kaudella kolmanneksi, ja he voittivat kesällä Assembly Summer-turnauksen. Syyskuussa Doto lähti pelaamaan Havu Gamingiin, ja nuori Twixi tuli vaihdossa kovaan. Pietola on kuitenkin luottavainen muutoksen jälkeenkin. Siinä lähti jotakin, mutta siinä myös tuli jotakin tässä vaiheessa, että muut saa ehkä enemmän tilaa sitten pelata ja Pekun johtamistyyli on jonkun verran erilainen. Mä uskon, että se vaikuttaa kokonaisuutena meidän muihin pelaajiin niin kuin positiivisesti se, että meillä vaihtui pelaaja. Twixin rooli kovassa tulee olemaan hyvin erilainen kuin Havussa. Sitä on niin kuin moni muukin sanonut, niin kuin mä näin sen silleen, että hän on ollut Havussa niin kuin vähän silleen väärässä paikassa. Ehkä nyt tämä niinku loksahtaa hänen osaltaan niinku kohilleen. Et mä sanoinkin Twixille, että me halutaan tehdä susta se tähtipelaaja tähän joukkoon. Sä saat ne herkkupaikat, sä pääset niinku herkuttelemaan tonne. Niin sille me niinku nähdään tämä, että ei ole mikään huono vaihe. Viime kaudella kolmas sija oli vielä hyvä suoritus, mutta tällä kaudella tavoite on korkeammalla. Mä uskon, että me pystytään voittamaan silloin, kun me nyt harjoitellaan tarpeeksi kai, niin meidän joukkueena ja sitten kehitetään yksilöinä, niin mä uskon, että me pystytään voittamaan tämä niinku helposti.